Karhun kierroksella olla. Olkejoki siinä. Lähdetään kohta mettään päin. Mennään tuosta Jussinkämpän kautta yli Kitkäjoelle ja saa nähdä, siellä on varmaan yksi, jonka tilaa pitää tarkkailla, mutta eipä siinä. Katsotaan mikä on matkaajalla meno ja onko Marilla mitään? Ei, näissä maisemissa kelpaa hölkkä. Kelepaa. Laitaanko vähän juoksupätkää päälle? Kyllä. Nyt on muuten kelit ja polku kohillaan. Tää on niin mahtavaa. Täällä mennään yllällä harjalla. Täältä pääsis hyvin nopea alaskin. Ei olisi ihan pois suljettu vaihtoehto tuo uimassa käyminenkään. On tää vaan huippuhomma. Huhuu. Moro! Paremmalle eelle niinkään. No niin, hieno juoksu. Pätkä taas keskeyttää puhelimen soittaa, eli palaillaan.